Elina Heikkilä. Kotusblogi. Satunnaisesti kirjoittava kotuslainen. 9.4.2015. Opin nyt kirjoittamaan, Mikaela Agricola. Eikö suomen kirjakielen isä osannutkaan kirjoittaa suomea? Oppe nyt vanha ja nuori, joilla ompi sydän tuori, riimitteli Turun katedraalikoulun rehtori Mikael Agricola 1540-luvulla aapisensa nimiösivulla. Oliko suomen kieli Agricolan aikana noin erilaista kuin nykyään, vai eikö suomen kirjakielen isä yksinkertaisesti osannut kirjoittaa suomea? Ja mikä kumman muoto tuo oppe oikein on? Mikael Agricola ei päässyt helpolla julkaistessaan ensimmäisiä suomenkielisiä kirjoja. Mitään yhtenäistä suomen kielen oikeinkirjoituskäytäntöä ei vielä ollut, eikä voinutkaan olla olemassa, kun suomeksi oli kirjoitettu vasta kovin vähän. Papit olivat kopioineet omaan käyttöönsä keskeisiä rukouksia ja liturgisia tekstejä, ja muunkielisiin asiakirjoihin oli merkitty yksittäisiä suomenkielisiä henkilön ja paikan nimiä. Muunkielisissä teksteissä sama kirjain saattoi merkitä useita eri äänteitä, ja toisaalta samaa äännettä voitiin merkitä useilla eri kirjaimilla. Näin toimi siis Agricolakin suomea kirjoittaessaan. Loppusoinnun tuottamiseksi hän oli valmis jopa pieneen väkivaltaan suomen kieltä vastaan. Saadakseen sanat nuori ja tuore rimmaamaan keskenään, hän käytti tilapäistä sana-asua tuori. Entä sitten Agricolan runon ihka ensimmäinen sana oppe? Eikö hän erottanut, että opikäskyssä on vain lyhyt p? Ja miksi hän on kirjoittanut sanan loppuun iin tilalle een, vaikkei tässä kohtaa edes ole tarvetta loppusointuun? Mikael Agricolan aikana ja vielä seuraavillakin vuosisadoilla oppia verbi oli taivutukseltaan nykyistä monimuotoisempi. 1500-1700-luvuilla käytössä oli rinnakkain kokonaista kolme erilaista verbiä. Ensinnäkin oppea, joka taipui, minä open, sinä opet, hän oppee ja niin edelleen. Toiseksi oppia, joka on säilynyt käytössä nykyaikaan asti. Kolmanneksi harvinaisimpana opeta, joka taipui kuten lämmetä, siis oppenen, oppenet, oppenee ja niin edelleen. Opeta-vaihtoehto putkahtaa esiin vanhassa kirjasuomessa vain muutamalla kirjoittajalla ja vain tietyissä muodoissa. Esimerkiksi 1690-luvun ruumissaarnassa kerrotaan, kuinka Johannes Getseliuksen piispana ollessa monta tuhatta tässä hiippakunnassa oppenit kirjaa lukemaan. Ja vielä 1700- ja 1800-lukujen taitteessa saatettiin kirjoittaa, kuinka kristitty oppenee vastaanottamaan armoa ilman edelläkäyväisiä tuntomerkkejä. Sen sijaan oppea piti pintansa aina 1700-1800-lukujen vaihteeseen asti, ja sanavartalo oppe näkyy myös adjektiiveissa oppevainen ja oppematon. Tunnettiinpa sellainen sananparsikin kuin oppenut oluen juo, oppematoin oksentaa. Mutta lopulta oppea joutui väistymään oppijat-taivutussarjan voittokulun tieltä. Vanhan kirjasuomen sana oppe on mahdollista lukea kahdella tavalla, joko ope tai oppee. Tekstiympäristö osoittaa ainakin useimmiten, kumpaa kirjoittaja on tarkoittanut. Agricolan teoksissa on yksi oppe-esiintymä, joka tarkoittaa varmasti muotoa ope. Kieltolauseessa eivät he kuitenkaan vanhurskautta ope. Yleensä oppe on kuitenkin luettava oppee, kuten Agricolan suomennoksessa ensimmäisestä korinttilaiskirjeestä. Teidän vaimon pitää vait oleman seurakunnissa. Mutta jos he jotain tahtovat oppee, niin kysykään miehiltäns kotona. Sekä vuoden 1642 Bibliassa, Siirakin kirjan selityksessä. Hyena on yksi eläin Egyptis, joka oppee kutsumaan koiran nimeltäns niin kuin ihminen. Siis onko Agricolan runon avaussana oppe tulkittava kehotukseksi ope vai toteamukseksi oppee? Kun runoa lukee vähän pidemmälle, ensimmäinen tulkintavihje löytyy heti kolmannesta säkeestä. Oppe nyt vanha ja nuori, joilla onpi sydän tuori, Jumalan käskyt ja mielen. Tähän jatkoon sopisi lukuasu,
oppee nyt vanha ja nuori, Jumalan käskyt ja mielen. Mutta vähän myöhemmin Agricola esittää kehotuksen, lue siis hyvä lapsi tästä. Se tuntuu runon alkusäkeen parilta. Siis pitäisikö ensimmäinen sää sittenkin lukea, open nyt vanha ja nuori? Kyllä vain, sillä runo muodostaa kokonaisuudessaan aapiskirjan käyttöohjeen. Maisteri Mikaelin ensimmäisen teoksen ensimmäisille riveille näyttää siis jääneen harmillinen kielioppivirhe, ope Jumalan mielen. Se ei kuitenkaan himmenä hänen ansioitaan suomen kirjakielen alkuunpanijana. Hyvää suomen kielen päivää!